Ja Saukki tässä, terve. Mä haluan vain oikeastaan sanoa siinä, että Suvi-Anne on mulle vain väärästä päästä kosteen oleva nainen. Ja siinä kaikki. Kiitos. Me saksalainen hovikuvaaja tässä lataa akkuja. Kertoo hän jotakin. No nyt raportti. Hei! Täällä me olemme Askon kanssa. Nääs. Me tässä teemme pieniä askarteluja. Esimerkiksi tästä pullosta. Otamme tällaisen aurinkolemon pullon. Joo. Ja teemme siitä tyhjän. Me teemme siitä tyynyn. Näin. Näin. Otamme sen siitä. Joo.